Oppitunti 1. Projektin hallintamahdollisuudet. Projektipäälliköille on tarjolla monenlaisia toimialoja. Se on totta. Projektipäälliköitä tarvitaan lähes kaikilla aloilla. Täsmälleen. Heidän taitonsa ovat välttämättömiä rakentamisesta IT-hen. Kyllä, ja on jännittävää nähdä, kuinka projektinhallinta kehittyy ajan myötä. Ehdottomasti. Se mukautuu uusiin teknologioihin ja menetelmiin. Mielestäni se tekee siitä dynaamisen uravalinnan. Täysin. Se tarjoaa myös mahdollisuuksia kasvuun ja edistymiseen. Kyllä, ja verkostoitumisella voi olla valtava rooli avoimien työpaikkojen löytämisessä. Varmasti. Yhteydenpito ammattilaisten kanssa voi johtaa jännittäviin projekteihin. Oppitunti 2. Perhetapahtuma. Poika nimeltä Aleksei on niin erityinen osa perhettä. Kyllä, tämän tapahtuman olisi pitänyt ilahduttaa koko perhettä. Olen samaa mieltä. Tällaiset juhlat tuovat kaikki yhteen. Mutta joskus voi tapahtua odottamattomia asioita. Se on totta. Se voi muuttaa iloisen tilaisuuden haastavaksi. Kyllä, on tärkeää tukea toisiaan näinä aikoina. Täysin. Perhesiteet voivat auttaa meitä vaikeiden hetkien yli. Uskon, että se tekee perhejuhlista niin merkityksellisiä. Kyllä, ne muistuttavat meitä siitä, mikä elämässä on todella tärkeää. Oppitunti 3. Hintavertailu. Kyllä, se on loistava tapa säästää rahaa. Vertailetko myös hintoja? Täysin. Tarkistan aina eri liikkeistä ennen ostoa. Se on fiksua. Se auttaa varmistamaan, että saat parhaan tarjouksen. Kyllä, ja joskus online-hinnat voivat vaihdella huomattavasti. Varmasti. Haluan käyttää sovelluksia, joiden avulla voin helposti vertailla hintoja. Näistä on todella apua. Ne säästävät aikaa ja rahaa. Täsmälleen. Ostaminen kannattaa vaivaa. Lisäksi on ilahduttavaa löytää paljon. Kyllä, se tekee ostoksista paljon nautinnollisempaa. Oppitunti 4. Sairaalan sijainti. Shouldice Hospital sijaitsee kauniilla tontilla. Kyllä, toisella puolella laakso ja toisella golfkenttä. Se kuulostaa viehättävältä. Sen on oltava rauhallinen paikka potilaille. Ehdottomasti. Rauhoittava ympäristö voi auttaa palautumisessa. Minusta on hienoa, kun sairaalat on suunniteltu luontoa ajatellen. Kyllä, sillä on suuri ero yleiseen kokemukseen. Ihmettelen, onko heillä puutarhoja potilaiden nauttiakseen. Se olisi ihanaa. Ulkotilat voivat parantaa henkistä hyvinvointia. Toivon, että useammat sairaalat ottavat samanlaisia malleja tulevaisuudessa. Oppitunti 5. Linnut kutsuvat. Lintu huutaa kaukaa, ja kun kuuntelet, ääni tulee lähemmäksi. Se on niin kaunis hetki. Luonnolla on tapa valloittaa meidät. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka villieläinten äänet voivat luoda rauhallisen tunnelman.
Pidän siitä, kuinka se yhdistää meidät ympäristöön. Täsmälleen. Tuntuu kuin luonto yrittäisi kommunikoida kanssamme. Kyllä, ja jokaisella linulla on ainutlaatuinen kutsunsa, mikä on kiehtovaa. Nautin lintujen tarkkailusta ja eri lajien oppimisesta. Minä myös. Se on loistava tapa arvostaa villieläimiä. Tällaiset hetket saavat minut tuntemaan kiitollisuutta luonnosta. Oppitunti 6. Järjestämisvinkkejä. Ehdottomasti. Lisäksi merkitsen kaiken, jotta mikään ei unohdu. Se on niin fiksu strategia. Se todella auttaa organisoinnissa. Kyllä, ja se säästää aikaa, kun sinun on löydettävä jotain nopeasti. Olen samaa mieltä. Pienellä merkinnöillä pärjätään pitkälle. Täsmälleen. Se on kuin henkilökohtainen järjestelmä, joka toimii sinulle. Käytätkö erityisiä tunnisteita eri luokille? Kyllä, minulla on värikoodattuja tarroja eri tuotteille ja alueelle. Se kuulostaa tehokkaalta. Sen on tehtävä kaikesta myös visuaalisesti houkutteleva. Täysin. On ilahduttavaa nähdä kaikki siististi järjestettynä. Oppitunti 7. Presidentin puhe. Ja niin, kollegani amerikkalaiset, meidän on oltava vahvoja, koska tehtävää on paljon. Se on voimakas lausunto. Se korostaa yhtenäisyyttä ja toimintaa. Kyllä, on tärkeää koota ihmisiä haastavina aikoina. Täysin. Johtajuus on muiden innostamista toimiin. Mielestäni on ratkaisevan tärkeää, että johtajat välittävät toivoa ja päättäväisyyttä. Kyllä, ja se on muistutus siitä, että meillä kaikilla on roolinsa. Täsmälleen. Yhteinen pyrkimys voi johtaa merkitykselliseen muutokseen. Uskon, että tällaiset puheet voivat motivoida ihmisiä kokoontumaan yhteen. Kyllä, ne voivat sytyttää tarkoituksen ja yhteisöllisyyden tunteen. Oppitunti 8. Aseman löytäminen. Katso, siellä on aseman kyltti. Hienoa. Kauanko kestää päästä sinne täältä? Sen pitäisi olla noin 10 minuuttia, jos kävelemme nopeasti. Se ei ole ollenkaan huono. Olen innoissani päästä junaan. Kyllä. Rakastan junamatkoja, ne antavat sinulle mahdollisuuden rentoutua. Täysin. Lisäksi on mukava nähdä maisemat kulkevat ohi. Täsmälleen. Pidätkö mieluummin ikkunapenkistä? Ehdottomasti. Nautin maailman menosta. Minä myös. Se saa matkan tuntumaan paljon lyhyemmältä. Oppitunti 9. Valmistautuminen ulkoiluun. Käytä mukavia kenkiä ja ota aurinkovoide mukaan. Ja hattu voi olla myös hyödyllinen. Kyllä, varsinkin jos ulkona paistaa aurinko. Unohdan aina aurinkovoidetta. Minun täytyy asettaa muistutus. On erittäin tärkeää suojata ihoa, kun olet ulkona. Täysin. Opin sen kerran kovalla tavalla. Auts. Voin kuvitella. Oletko polttanut auringossa? Kyllä, se ei ollut ollenkaan hauskaa. Nyt olen erityisen varovainen. Älykäs valinta.
Pienellä valmistautumisella pääsee pitkälle. Oppitunti 10. Muinaiset taistelut. Heidän täytyisi taistella toisiaan vastaan jollain aseella. Se kuulostaa intensiiviseltä. Mikä usko sen takana oli? Ihmiset uskoivat, että jumalat auttaisivat heitä taistelussa. Kiehtovaa. Sen on täytynyt luoda vahvaa rohkeuden tunnetta. Kyllä, ja se todennäköisesti vaikutti taistelujen lopputulokseen. Ihmettelen, kuinka tämä vaikutti heidän jokapäiväiseen elämäänsä. Se olisi ollut valtava osa heidän kulttuuriaan ja identiteettiään. Täysin. Tällaiset uskomukset muokkaavat yhteiskuntien toimintaa. Minusta on hämmästyttävää, kuinka historia on sidottu näihin tarinoihin. Oppitunti 11. Uusien verkkosivustojen kokeileminen. Taidan kokeilla ensi kerralla. Mitä nettisivuja suosittelet? Mihin erityisesti? Etsitkö matkatarjouksia tai jotain muuta? Itse asiassa mietin matkatarjouksia. Siinä tapauksessa suosittelen tutustumaan kajakkiin tai skiskanneriin. Ne ovat suosittuja. Tarjoavatko ne hyviä vertailuja? Kyllä, he vertailevat eri lentoyhtiöiden ja hotellien hintoja. Se kuulostaa täydelliseltä. Rakastan löytää parhaat tarjoukset. Täsmälleen. Se tekee matkojen suunnittelusta paljon hauskempaa. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan vaihtoehtoja seuraavaa lomaani varten. Oppitunti 12. Turvallisuusnäkökohdat. Nimeni on John Smith ja luottokorttini numero on 4x4x4x4. Odota. Se on arkaluonteista tietoa. Tiedän, minä vain vitsailin. Voi luojan kiitos. Ole aina varovainen jakaessasi tällaisia tietoja. Täysin. Ymmärrän, kuinka tärkeää on pitää se yksityisenä. Kyllä, on erittäin tärkeää suojata taloudellisia tietojasi. Tarkistan aina ennen kuin jaan mitään verkossa. Se on fiksu käytäntö. On parempi olla turvassa kuin katua. Täsmälleen. Pidetään keskustelumme turvallisina ja keviinä. Oppitunti 13. Uusien polkujen tutkiminen. Kyllä, aion tutkia uutta vaellusreittiä lähistöllä. Se kuulostaa jännittävältä. Entä sinä? Ajattelen liittymistä sinuun. Vaellus on niin virkistävää. Haluaisin sen. Tiedätkö, kuinka pitkä polku on? Uskon, että se on noin 5 mailia, mikä on täydellinen päiväretkelle. Hienoa. Meidän pitäisi pakata pikkupurtavaa ja vettä. Ehdottomasti. Nesteytys on avainasemassa vaeltaessa. Ja voimme pitää taukoja nauttiaksemme maisemista matkan varrella. Kyllä, siitä tulee upea seikkailu. Oppitunti 14. Auton ostaminen. Se on hyvä tietää. Löysitkö autoja budjettisi puitteissa? Kyllä, näin muutaman vaihtoehdon, jotka näyttivät lupaavilta. Se on hienoa. Mitä ominaisuuksia etsit? Haluan jotain polttoainetehokasta ja luotettavaa.
Ne ovat älykkäitä prioriteetteja. Oletko vielä koeajamassa? En vielä, mutta aion tehdä tämän viikonlopun. Täydellinen. On tärkeää tuntea auto. Täysin. Haluan varmistaa, että se on mukava pitkillä matkoilla. Mielenkiinnolla kuulen, kumman valitset. Oppitunti 15. Ulkoilu. Olen samaa mieltä. Odotan todella innolla, että pääsen viettämään aikaa ulkona ja harjoittelemaan. Se kuulostaa upealta. Mitä aktiviteetteja sinulla on mielessä? Haluan vaeltaa ja ehkä kokeilla melontaa. Ne ovat mahtavia valintoja. Luonnossa oleminen on niin virkistävää. Kyllä, ja se on myös mukava tapa pysyä aktiivisena. Täysin. Lisäksi se on loistava tilaisuus tutustua uusiin paikkoihin. Rakastan piilotettujen polkujen ja luonnonkauniiden paikkojen löytämistä. Minä myös. Suunnitellaan pian viikonlopun seikkailu. Ehdottomasti. En malta odottaa ulkoilua. Oppitunti 16. Lisäaikaa rentoutumiseen. En minäkään. Aina on mukavaa saada ylimääräistä aikaa rentoutumiseen. Kyllä, seisokit ovat erittäin tärkeitä lataamisen kannalta. Olen samaa mieltä. Mitä teet yleensä rentoutuaksesi? Rakastan lukemista tai hyvän elokuvan katsomista. Nämä ovat mahtavia tapoja paeta hetkeksi. Kyllä, se auttaa minua pääsemään eroon päivittäisestä stressistä. Haluan käydä kävelyllä puistossa, se rauhoittaa mieltäni. Se on ihana idea. Luonnolla on niin rauhoittava vaikutus. Se todella tekee. Varmistetaan rentoutumisaika. Oppitunti 17. Puhtaan energian keskustelu. Voimaa, se on puhdasta, runsasta ja kestävää. Olen täysin samaa mieltä. Aurinkoenergia on niin suuri resurssi. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka tekniikka on kehittynyt tällä alalla. Täysin. Yhä useammat kodit ottavat käyttöön aurinkopaneeleja. Ja se on myös hyvä tapa vähentää sähkölaskuja. Ehdottomasti. Lisäksi se auttaa ympäristöä pienentämällä hiilijalanjälkeä. Minusta uusiutuvan energian tietoisuutta on lisättävä. Kyllä, ja hallitusten tulisi rohkaista sen käyttöä kannustimilla. Odotan innolla, miten aurinkoenergia kehittyy tulevaisuudessa. Oppitunti 18. Sopimuskeskustelut. Suostuin, voimme lisätä sen sopimukseen. Hienoa. Onko muita ehtoja, joista keskustella? Kyllä, mielestäni meidän pitäisi myös selventää maksuaikataulua. Täysin. On tärkeää, että molemmat osapuolet ymmärtävät aikajanan. Täsmälleen. Selkeä viestintä auttaa välttämään väärinkäsityksiä myöhemmin. Pitäisikö meidän sisällyttää myös lauseke projektin virstanpylväistä? Se on hyvä idea. Se pitää jokaisen vastuullisena. Kyllä, ja sen avulla voimme seurata edistymistä tehokkaasti. Varmista, että katamme kaikki näkökohdat ennen allekirjoittamista. Oppitunti 19. Vaellusvarusteet.
Selvä, tehdään se. Tarvitsemmeko erityisiä varusteita retkeilyyn? Kyllä, ehdottomasti. Mukavat kengät ovat välttämättömiä. Hyvä pointti. En halua päätyä kipeisiin jalkoihin. Täsmälleen. Myös reppu kannattaa ottaa mukaan. Oikein. Tarvitsemme sitä vettä ja välipaloja varten. Äläkä unohda aurinkovoidetta, siellä voi olla todella aurinkoista. Hieno idea. Hattu auttaisi myös suojaamaan meitä auringolta. Kyllä, on tärkeää pysyä turvassa auringossa. Odotan innolla vaellusseikkailuamme. Oppitunti 20. Historiallinen konteksti. Rautatieyhtiöiden mielestä oli liian kallista palkata kanadalaisia tai amerikkalaisia miehiä rakentamaan rautateitä. Se on mielenkiintoista. Se osoittaa, kuinka taloudelliset tekijät vaikuttavat työvoimapäätöksiin. Kyllä, luulen, että he kääntyivät muiden työvoimalähteiden puoleen kustannusten säästämiseksi. Ehdottomasti. Sillä on täytynyt olla merkittävä vaikutus työvoimaan. Se teki. Monet maahanmuuttajat täyttivät nämä roolit tuona aikana. On kiehtovaa, miten historia muokkaa työmarkkinoita. Kyllä, ja se heijastelee usein laajempia yhteiskunnallisia muutoksia. Olen samaa mieltä. Tämän kontekstin ymmärtäminen auttaa meitä oppimaan menneisyydestä. Täysin. On tärkeää tunnistaa nämä mallit historiassa. Oppitunti 20. Rauhoittavat tunteet. Tuntuu rohkaisevalta tietää, että meillä on vankka suunnitelma. Ehdottomasti. Ennakkosuunnittelu tekee kaikesta vähemmän stressaavaa. Kyllä, meidän pitäisi aina tietää, mitä odottaa projekteissa. Samaa mieltä. Se auttaa meitä pysymään järjestyksessä ja keskittyneinä. Lisäksi se lisää itseluottamusta, kun etenemme. Täsmälleen. Tietäminen, että meillä on suunnitelma, voi lievittää ahdistusta. Mielestäni meidän pitäisi tarkistaa aikajanaamme säännöllisesti. Se on hieno idea. Se pitää kaikki samalla sivulla. Kyllä, ja sen avulla voimme säätää, jos jokin muuttuu. Oppitunti 22. Loman jännitys. Melissa avaa yhden lahjan, ja jännitys täyttää huoneen. Oi, kuulostaa ihanalta. Mitä oli nykyhetkessä? Se oli kaunis kaulakoru, ja hän rakasti sitä. Se on niin söpöä. Voin kuvitella hänen reaktion. Kyllä, se ilahdutti koko perhettä. Sen jälkeen he menevät nukkumaan ja haaveilevat lisää yllätyksistä. Täsmälleen. Seuraavan päivän odotus on aina erityistä. Kyllä. Ben ja Melissa heräävät aikaisin ja haluavat nähdä, mitä muuta odottaa. Rakastan sitä tunnetta. Se on kuin taikuutta loman aikana. Oppitunti 23. Luovuuden omaksuminen. On tärkeää omaksua myös oma luovuus. Täysin. Itsemme ilmaiseminen on elintärkeää henkilökohtaiselle kasvulle. Kyllä, sen avulla voimme tutkia, keitä todella olemme. Täsmälleen. Luovuus voi olla myös terapeuttista. Olen samaa mieltä.
Se auttaa meitä käsittelemään tunteitamme ja kokemuksiamme. Lisäksi luovuutemme jakaminen voi innostaa muita. Kyllä, se rakentaa yhteyksiä ja tuo ihmisiä yhteen. Pidän siitä, kuinka taide ja luovuus voivat kohottaa yhteisöjä. Se on totta. Kannustetaan aina toisiamme ilmaisemaan itseämme. Oppitunti 24. Leivontaratkaisut. Mutta olen varma, että pärjäämme kaulin avulla. Ei hätää. Me saamme sen toimimaan tällä kertaa. Täsmälleen. Joskus improvisaatio johtaa parhaisiin tuloksiin. Kyllä, ja se tekee prosessista usein hauskempaa. Odotan innolla yhteistä leipomista. Minä myös. Mitä aiomme tehdä? Ajattelin, että voisimme kokeilla keksejä. Se kuulostaa herkulliselta. En malta odottaa, että pääsen maistamaan niitä. Keräämme ainekset ja aloitetaan. Oppitunti 25. Maisema. Peggiäskoven ympärillä ei ole puita, hallitsevia piirteitä ovat valtavat pyöreät graniittikivet. Se kuulostaa ainutlaatuiselta. Maiseman täytyy olla upea. Kyllä, monet kivet ovat pienten autojen kokoisia. Vau! Voin vain kuvitella, kuinka vaikuttavalta se näyttää henkilökohtaisesti. Se on kaunis kontrasti valtameren aaltoja vastaan. Haluaisin käydä ja nähdä sen itse. Sinun pitäisi. Maisema on täydellinen valokuvaukseen. Otan ehdottomasti kameran mukaan, kun lähden. Se on loistava paikka ikuistaa luonnon kauneutta. Oppitunti 26. Matkaunet. Olen kuullut, että se on kaunis maa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mitä tiedät siitä? Olen lukenut sen upeista maisemista ja rikkaasta kulttuurista. Kyllä, historia ja perinteet ovat kiehtovia. Haluaisin kokeilla paikallista ruokaa vieraillessani. Täysin. Ruoka on tärkeä osa mitä tahansa kulttuuria. Uskon, että markkinoiden tutkiminen olisi loistava tapa kokea se. Kyllä, ja paikallisten ihmisten tapaaminen voisi olla niin rikastuttavaa. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan matkaani. Oppitunti 27. Täydellinen sää. Sää oli täydellinen, aurinko paistoi suurimman osan ajasta. Se on upeaa. Se tekee ulkoilusta paljon hauskempaa. Täsmälleen. Lempeä tuuli lisäsi ihanaa tunnelmaa. Rakastan sellaisia päiviä. Ne sopivat täydellisesti piknikille tai patikointiin. Kyllä. Meidän pitäisi ehdottomasti hyödyntää tällainen kaunis sää. Täysin. Se on hyvä tekosyy viettää aikaa ulkona. Olen samaa mieltä. Raitis ilma ja auringonpaiste tekevät ihmeitä mielialallemme. Joo, suunnitellaan seuraavaa aurinkoista päivää. Odotan jo innolla. Oppitunti 28. Liiketoimintamallit. On mielenkiintoista, kuinka tietyt liiketoimintamallit olivat olemassa niin, että kilpailu väheni. Kyllä, se on totta. Sen avulla yritykset voivat menestyä ilman jatkuvaa painetta.
Täsmälleen. Tämä strategia voi lisätä markkinoiden vakautta. Ihmettelen, onko tämä lähestymistapa tehokas vielä tänään. Se on. Monet yritykset käyttävät edelleen samanlaisia malleja säilyttääkseen etunsa. Tuossa on järkeä. Kyse on tasapainon löytämisestä kilpailun ja yhteistyön välillä. Täysin. Joissakin tapauksissa kumppanuus voi johtaa molemminpuolisiin hyötyihin. Kyllä, resurssien jakaminen voi auttaa molempia osapuolia kasvamaan. Minusta on kiehtovaa nähdä, kuinka nämä mallit kehittyvät ajan myötä. Oppitunti 29. Kirjakaupan löydöt. Löydän usein hyvän valikoiman kirjakauppoja ympäri kaupunkia. Se on hienoa. Onko sinulla suosikkia? Kyllä, siellä on viihtyisä pieni kauppa, joka on erikoistunut harvinaisiin kirjoihin. Se kuulostaa ihanalta. Nautin ainutlaatuisten kokoelmien selaamisesta. Minä myös. Se on kuin piilotettujen aarteiden löytämistä. Joskus etsin kirjoja myös netistä. Verkkokauppa voi olla kätevää, etenkin vaikeasti löydettäville nimikkeille. Täysin. Mutta fyysisessä kaupassa käymisessä on jotain erityistä. Kyllä, tunnelma ja kirjojen tuoksu ovat korvaamattomia. Oppitunti 30. Tiputusina etiketti. Entä tippaaminen? Pitäisikö minun tippiä kuljettajalle? Tippaaminen ei ole pakollista, mutta sitä arvostetaan aina. Tuossa on järkeä. Pienellä ylimääräisellä voi päästä pitkälle. Täsmälleen. Se osoittaa arvostusta hyvästä palvelusta. Kuinka paljon annat yleensä tippiä kyydistä? Yleensä annan tippiä noin 15–20% palvelusta riippuen. Se on hyvä valikoima. Pidän sen mielessäni. Kyllä, ja jos ne menevät yli ja pidemmälle, voin tiputtaa hieman enemmän. Se on hieno ele. Se kannustaa hyvään palveluun. Oppitunti 31. Osallistuminen tapahtumiin. Minäkin viihdyn hyvin. Oletko aiemmin osallistunut tällaisiin tapahtumiin? Kyllä, olen käynyt muutamissa vastaavissa tapahtumissa, ja ne ovat aina mukavia. Se on hienoa. Mistä pidit niissä eniten? Tykkään tavata uusia ihmisiä ja oppia eri näkökulmista. Kyllä, verkostoituminen voi olla todella arvokasta. Täsmälleen. Lisäksi näiden tapahtumien energia on tarttuvaa. Olen täysin samaa mieltä. On innostavaa nähdä niin monia intohimoisia ihmisiä. Kyllä. Olen innoissani voidessani olla yhteydessä useampaan ihmiseen tänään. Otetaan siitä kaikki irti ja nautitaan joka hetkestä. Oppitunti 32. Rantapäivän perusasiat. Otetaan juustoa, jogurttia ja tomaatteja rantapiknikillemme. Täydellinen. Emmekä voi unohtaa WC-paperia, eikö niin? Kyllä, se on välttämätöntä. On parempi valmistautua. Täysin. Teen aina listan ennen ostoksille menoa. Se on hieno idea. Se auttaa varmistamaan, ettemme unohda mitään. Kyllä, ja se tekee ostoksista tehokkaampaa. Onko muita asioita,
joita meidän pitäisi harkita. Ehkä jotain välipaloja ja juomia tälle päivälle. Hieno ehdotus. Nesteytys on tärkeintä rannalla. Oppitunti 33. Valokuvaustekniikat. Terävien ja tasaisten kuvien ottaminen on välttämätöntä upealle valokuvaukselle. Täysin. Mitä tekniikoita käytät saavuttaaksesi sen? Käytän aina jalustaa, jos mahdollista, sillä on valtava ero. Se on fiksu idea. Vakaa pohja on ratkaisevan tärkeää selkeiden kuvien kannalta. Kyllä, ja valotusajan säätäminen auttaa vähentämään liikkeen epäterävyyttä. Olen kuullut sen. On kiehtovaa, kuinka asetukset voivat vaikuttaa lopulliseen kuvaan. Täsmälleen. Eri tilanteet vaativat erilaisia säätöjä. Entä valaistus? Onko silläkin roolia? Ehdottomasti. Hyvä valaistus voi muuttaa valokuvan täysin. Oppitunti 34. Päivittäistavaroiden ostoslista. Otetaan juustoa, jogurttia ja tomaatteja piknikille. Kuulostaa hyvältä. Voimme tehdä niistä hyvän salaatin. Kyllä. Ja ehkä meidän pitäisi napata leipää myös voileipiksi. Se on hieno idea. Mitä muuta tarvitsemme? Luulen, että jotkut välipalat sopivat täydellisesti rannalle. Ehdottomasti. Sirut tai hedelmät olisivat hyviä. Emme myöskään voi unohtaa juomia, jotta ne pysyisivät nesteytettyinä. Kyllä, huolehditaan siitä, että meillä on runsaasti vettä. Olen innoissani rantapäivästämme. Oppitunti 35. Sopimusneuvottelut. Katson loput. Olen todella pahoillani siitä. Ei hätää. Ymmärrän, että se voi olla hieman ylivoimaista. Arvostan kärsivällisyyttäsi. Voimmeko lisätä sen sopimukseen? Täysin. On tärkeää varmistaa, että kaikki on selvää. Onko muita ehtoja, joista keskustella? Kyllä, mielestäni meidän pitäisi myös tarkistaa määräajat. Hyvä idea. Aikajanat ovat ratkaisevan tärkeitä, jotta kaikki pysyy raiteilla. Ehdottomasti. Haluan varmistaa, että olemme molemmat samalla sivulla. Täsmälleen. Avoin viestintä auttaa välttämään ongelmia myöhemmin.